Hyvää joulukuulukkuu 12 kahdelle, eli nyt on joulukuulukku 12, eli että enää puolisjoulukalenterissa on menty, eli nyt on luukku 12, eli 12 yötä jouluun, ja tässäkin on 30 on se 30 raja, auton raja ajella tässä 30 tässä luki, ja kannattaa mennä ystävien kanssa katsomaan jääkiekkoottiluita esim. Ensi kuussa on myös paikallisottelu, esim. Sitä. Tai Satakunnan terppi tai herkullisotteluita. Kai voitte mennä katsomaan IFK-kotipelejä tai Jokereiden kotipelejä. Silloin on Jokerit palannut takaisin liigaa. Me sitten Suomen jääkiekkokartalle ja huomenna pelataan ehkä jo huomenna jakki. Luukku joulukalenteri luukku 20 parissa, ja huomenna on pääpäivä ja kaikenlaista, että saamme nauttia. Mä olin varmaan yhden teidän kanssa nähden. Siinä menee joulurekka. Siinä meni joulurekka, varmaan katsomaan. Siinä meni joulupetoniauto, ja me varmaan menee katsomaan joulukukkia, koska on enää 12 yötä jouluaattoon. Että aika kivoja muistoja ja kaikenlaisia juttuja on täällä. Luukku 12. 23. Ollaan tehty. Vuosissa 16 lähtien tätä joulukalenteria, 16, 17, 18, 19, 20, tämä on 8. joulukalenteri. Joo, ollaan tehty tästä joulukalenterissa. Kausiltaan joulukalenteria paranee. Erilaisia juttuja. Mietitään ensi joulukalenteri, mitä tulee. Meillä oli viime joulukalenterilukussa 12 Ilves-pipo, Ilves-paitakentainen ja Ilves joulukalenteri, eli Ilves-teemainen joulukalenteri. Ja hyvää joulukalenteri, ja nähdään luukku 13. Moi, Chris, moi!